No niin, illalla tulossa keitmyrsky ja sen huomaa nyt jo tuulee aivan järkyttävän kovaa tuolla ulkona. Joten meillä tosiaan eilen tuotiin sitten sisälle vielä ne 70 sinkkua niiden 70 twinin lisäksi. Plus tietenkin ne vanhat 50, jotka oli sisälle. Eli nyt täällä on todella täyttä. Kaikki niin kuin heinien viemiset ja juottaminen ja kaikki tämmöinen on niin kuin tosi rasittavaa, kun joutuu hyppimään kaikkien aitojen yli. Se vie aivan tajuttomasti aikaa. Eli tässä on nyt sitten vähän parempi, joka ei tarvitse olla yksilökarsinnassa enää, niin yksi tämmöinen alue. Ja sitten tässä on nyt sitten ne uhet, jotka on ollut koko ajan sisällä ja muutama tripletti tämmöisessä keskitilassa. Sitten taas vähän kiipeillään. Tuossa pari karsinaa. Tuossa nurkassa, mistä toi uuhi on, niin siellä on vesi. Sieltä mä haen vedet niin kuin sitten kaikkiin näihin pikkupeneihin. Ja niitähän sitten tosiaan niin kuin on muutama. Ja näin ahdasta näillä sitten on. Tuossa niillä on toi heinä, mitä ne sitten käy syömässä. Ja tuossa meillä on meidän petlampit makaa tuossa kasassa. Ja toisella puolella nyt sitten niin meillä on nämä kakkoset, jotka tuotiin sieltä hilliltä. Tosiaan oliko se nyt sitten älä nyt skitsoi toissa päivänä. Niitä on aika moni karitsoon. Oli aika vilkas päivä eilen. Joten niitä on sitten ehkä joku 60 sitten jäljellä. Tai jotakin semmoista. Ja tänne takaseinälle sitten niin tehdään sitten penejä sitten lisää sen mukaan. Aha, siinä on tullut nyt sitten 2 karitsat. Eli mun täytyy nyt varmasti lopettaa filmaaminen ja jatkaa vähän myöhemmin. Mä käyn tekemässä noille sitten jostakin pitäisi keksiä elementtejä, jotta mä saan tehtyä niille noin pikkuset karsinat. Onneksi on hyvän näköiset karitsat. No niin, sain ne omiin karsinoihin ja molemmille vielä tuli toiset potreat kakkoset. Ja tossa on tosiaan toinen on tommonen vähän isompi tila, mihinkä niitä sitten yritetään nopeasti saada pois pikkupeneistä. Tässä sitten meillä on nämä ykköset, jotka tuotiin sitten eilen tosiaan sisälle. Se myrsky piti olla jo paha eilen. Ja se ei ollut niin kamala vielä eilen, mutta vettä tuli ihan niin kuin kaatamalla tosiaan. Ja siellä täällä on ahdasta, ihan järkyttävän ahdasta. Eli nämä sinkut sitten, kun nämä synnyttää, niin ne synnyttää tähän ryhmään ja sitten ne siirretään tonne taakse. Eli tuolla näkyy toi portti. Tuossa takana, niin sinne portin taakse viedään sitten. Ne menee saman tien isompaan laumaan. Eli ne on sitten täällä näin. Tänne viedään sitten ykköset heti kun ne on karitsoinut. Ja tossa on noit kolmoset. Systeemit muuttuu täällä koko ajan sen mukaan, kun mitä tulee lisää karitsoita ja lisää eläimiä sisälle. Eli niin tyypillinen farmari niin tietää itse kovasti mitä on tekemässä ja kantelee aitoja sinne tänne tonne ja mä en tiedä yhtään mitä se suunnittelee. Mä yritän vaan pysyä perässä ja tehdä koko ajan minkä vaan pystyy.
Tässä on tää Hiivatin maitoautomaatti, joka on saanut jonkun awardinkin, jonkun palkinnon viime vuonna. Eli tuossa on koko ajan kylmää maitoa tuossa buketissa ja sitten noista letkuista sitten niin tässä mustas pömpelissä, niin sitten se niin lämmittää sen maidon. Mutta niin en tiedä mikä Hiivatti on vikana, niin se toimii ihan törkeä huonosti. Sama oli ollut kuulemma viime vuonna. Eli se maito ei vaan tule läpi, vaikka mitenkä ne imee. Niin se on tosi ärsyttävää sitten, kun yrittää opettaa uusia imemään, niin sitten ne ei saa palkinnoksi, kun ne imee sitten niin yhtään mitään. Tässä on sitten lämpölamppusysteemi. Eikö se olekin hieno? Jahas, nyt tuolla taas synnytetään. Niin palataan taas. Heippa!